Kuulostaa hyvältä. Eikä siellä ollut ketään muita kuin me. Auta minua vähän. Kylmään veteen. Onko Kari Suomen ruotsalainen? Hänen isänsä on äiti on isänsä on ruotsi, mutta suomenkielinen. Täytyy siivota huomenna. No niin, pöytä. Tulkaa pian, tytöt. Näyttää oikein herkulliselta. Ymmärrän. Kari on kuin Irak. Kippis. Kippis. Mitä? Voinko minä auttaa sinua? Sianssi. Oho, kuulostaa dramaattiselta. Mikä sinulla on hätänä? Kriisi valtaa Suomen. Älä nyt suutu, Anna. Mutta etköhän sinä vähän liioittele? Hei hei. Anssi on vitun tyhmä. Minä tiedän. Kalliolle, kukkulalle, rakennan minä majani. Hei, kello on jo melkein 7. Sitten me päästään ampumaan. Jutellaan siellä lisää. Jos me pyytäisimme Anssin mukaan, niin sitten meitä olisi 4. Kalliolle, kukkulalle, rakennan minä majani. Kalliolle, kukkulalle, rakennan minä majani. Tule tuule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Tule tuule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Jolle minä sua saan, niin lähden täältä kauas pois. Jolle minä sua saan, niin lähden täältä kauas pois. Muille maille vierahille, etten sua nähdä pois. Muille maille vierahille, etten sua nähdä pois. Ei ole helppoa oikein elää.
Vaikeaa on kuolla. Oikein perinteiset häät. Mennäänkö? Mennään vain. Pane silmät kiinni. Pane nyt. Okei. Ihanaa. Mitä? Mikä tämä on? Se on minulta sinulle. Ketä? Arvaa. Jutta Schneider!